Tulkoon valkeus ja valkeus tuli. Olemme remonttiteltassa. Meillä on tämmönen matkateltta ja siellä on dieselpöhötin painaa ja meillä on tässä nyt 12 astetta lämmintä tässä teltassa. Joo, aurinkokin rupeaa vähän osuun tähän. Niin. Mutta tässä on mukava tehdä tämmönen homma. Siis telttaa on veneitä varten. Mutta käy se tähän autohommaankin. Tässä on Citroen, yllätys Citroeni, monivikainen korjattu rikki. Täällä oli vähän alipaineet sotkettu ja ahdot nousi niin, että räjähti ahtopaineputket ja nyt tähän tehdään jakopäätä tässä, niin ajattelin teille näyttää kuinka tässä tehdään jakopää. Eli tämä on koneeltaan 2-litrainen dieseli HDI malli 14 ja RHH moottorimerkinnällä. Työkalu on tässä. Missähän tää on ollut tää? Ei mitään haju. Pistetään se nyt johonkin. Mä muuten hukkaan kaikki. Pistään tonne. Niin mä näytän mitenkä tässä tehdään jakopää. Tässä on pari sellaista juttua. Tää on aika helppo, vähän ahdas kylläkin. Ja joka haluaa, niin voi hankkia vaikka tämmösen työkalusarjan, missä on vähän kaikkiin. Kun näitä moottoreitahan on eri autoissa, näitä PSA-koneita, niin tässä on setti. Tämmönen firma. En mainosta, mutta tämmönen. Voin pistää linkin, mistä löytyy. Se ei ollut yhteistyömainos. Niin. Sitten katsotaan tänne, niin mä näytän mitä tarvii tehdä, että tänne päästään. Eli jakopäähän on tuolla. Niin siitä otetaan sivuun paisuntasäiliö. Ei tarvi letkuja irrottaa. Pari pulttia auki 3. Tuosta ja tuolta ja kannu sivuun. Polttoaineen meno paluulinja suodattimelta ja tuolta paluulinjasta liittimet auki. Ja siirretään tonne sivuun, niin saadaan toi jakopään kotelo auki. Se on 2-osainen. Muutama 10 millinen on täällä ylhäällä ja loput tuolta alhaalta. Se lähtee 2 osassa sieltä. Melko helppo. Takareunassa kulkee kampiakselin asentoanturin johto, mikä on siinä kiinni siinä kotelossa. Se pitää nyppiä irti. Ja tossa näkyy yläpään jakomerkkitappi. Työkalulla lukitaan tohon. Eli kun katsotaan tuolta sivusta, niin kello 3. Ja sitten alapää on tuolla startin alla, kuva on tässä. Sinne laitetaan tommonen rautapuikko vauhtipyörään, sillä se lukitaan. Niin sit saadaan avattua nämä. Eli järjestys on tämä. Näytän. Tarvii oikeesti metrin jatkovarren. Täällä on ruuvilukita ja se pitää laittaa sinne, kun se pistetään takaisin. Täällä on kiila hihnapyörässä, mutta kumminkin. Siinä on lukulevy ja damperipyörä. Ne tulee sieltä sitten ton pultin kuottaa niin pois. Noin. Ja noin kaikki on piilossa tämmösen kumitutin alla. Tuolla siis koneen päässä. Ja nyt kone on lukittu vauhtipyörältä ja sitten tuolta nokkapyörältä. Tässä on välitetty ketjulla täältä toisesta päästä, niin ei ole kuin 1 pyörä tuolla nokalla. On tehty sillain niin kuin helpoksi tää homma, ettei ole 2 pyörää. Mutta siellä on semmonen ohjainrulla tuolla remmillä. Katsotaan, löytyykö tästä ohje. Mä linkkaan kyllä jakopään ohjeen. Siinä on vesipumppu. Siinä on Tarra Continental. Se pitää liimata johonkin. Vaikka otsaansa laittaa. Ei ole. Mutta se ohjainrulla on tässä. Niin kun me päästään nyt sinne asti, niin mä näytän tämän paikan. Tässä moni tekee kauhean määrän töitä tämän rullan kanssa. Tämä on itse asiassa se syy, miksi mä halusin näyttää tämän jutun. Tämä rulla. Sitten täällä on remmi. Ja remmi on kauhean lyhyt. Tää on kuin vanhassa dieselissä
Kun ei tässä ole kuin 2 ohjairullaa ja vesipumppu. Tai kiristin ohjairulla, vesipumppu ja nokkapyörä. Lyhyt on remmi. Ja kattokaa, on vielä vanhanaikainen. Yes. Elikkä tämmönen viisarimalli, ettei ole se tyhmä uusi. Mä vihaan niitä, ne on kamalia. Ja täällä on lukitus. Tää on nyt näitä, kun mä tässä sählään ja meen. Täällä on tämmönen lukitustyökalukin tuli mukaan. Mutta me otetaan nyt remmi pois, sieltä avataan kiristin rulla. Alakautta tuolta pääsee pyöräkotelosta. Niin mä näytän sitten, kun vaihdetaan tämä, mitä mä tarkoitan. Palataan kohta. Tässä on nyt se rulla, mistä äsken puhuin. Niin tämä moottorin korva on tehty niin, että se on tästä alapuoleltaan halki. Ja tämä ohjainrulla on tavallaan integroitu siihen samaan. Niin tämä pultti auki, kokonaan kierteiltään pois, niin tämä tulee täältä, kun se on tuonne avattu tuo reikä, niin se tulee sieltä pois. Olen nähnyt tapauksia ja kuullut, että kun kauhea se purkaa se moottorin korva sieltä pois. Niin no, olen kanssa itse joskus ruvennut sitä irrottaa ennen kuin tajusin aikoinaan, että herranjeesta, tämähän onkin näin tehty. Ei ne ranskalaiset nyt ihan tyhmiä. Onhan ne tehnyt lentokoneitakin jo kauan ja kaikkea avaruusvehkeitä. Kai ne nyt tämmöisen just ehkä osaa tehdä. Ja tässähän on vaihtoväli muistaakseni tässäkin niin kevyt käyttö niin 180 000 ja sitten jos on vähän reippaampi käyttö niin oliko 140 vai 120, en muista. Minä tarkistan, laitan sinne kuvaukseen teille tiedot vaihtoväleistä. Näin se sieltä tulee. Pultti on auki, niin kattokaa näin. Eikö se ollut viksu systeemi? Hehe, minä tulen pois, tää on ahdasta. Siellä näkyy nyt kiristin vesipumppu on paikallaan ja se uusi ohjainrulla siellä. Ja tossa on nyt uusi kiristin ja tuolla näkyy toi hahlo, mihinkä väännetään nyt toi viisari. Noin. Se on sen verran mä kiristänyt, että se on tonne naheen, se jäi sinne, niin kuin näette. Ja sitten tästä mutterikin. Noin, ja myötäpäivään käännetään toi kiristys siitä. Se on siellä. Sinne se nyt livahti se remmi. Ei ole hankala laittaa. En nyt joka yksityiskohtaa näyttänyt. Joka tämmöiseen hommaan ryhtyy, niin onhan se ottanut sen poiskin sieltä, niin nyt vaan näytettiin ne olennaiset. Ja ohjeesta näkyy sitten, pistän sen sinne kuvaukseen lisää. Painat siitä videon alta. Tiedättekö te mikä on kirkasta ja haisee pahalle? Okei. Siellä olisi nyt lukitusvehkeet paikallaan vielä. Nyt sitten seuraava offensiivi on semmonen, että otamme lukitukset pois ja pyöritämme moottoria 2 kierrosta ympäri. Ja tarkistamme, että lukitukset menee vielä paikalleen. Niin silloin jako on kohdallaan. Eikä ole mennyt asennuksessa mikään pieleen. Ja näistä koneista siis. Se vanhempi versio yleinen on RHR ja RHJ, köhän ne oli. Ja sitten näistä oli RHH. Sitten oli joku CRH. Mitenköhän ne nyt meni? Niin, eli ne on ne vanhemmat, on ne 140 heppaset. Tää on 163 heppane. Tää on näissä tuoreimmissa aika yleinen. Nää on C5 ja ties missä kaikissa vehkeissä on tämä kone. Ja sit siellä on semmonen
180 heppanen, mitä ei ole ihan hirveästi, mutta niitäkin on. Semmonenkin versio löytyy, mutta se on periaatteessa sama kone. Joitain pieniä muutoksia niissä on. Ja sitkeitä on pannut nämä. Tälläkin 4,5 mitä sillä on rullattu, ja eikä tää nyt pölynen se. Nää ei ihan kauheasti huokaile ulospäin paskaa ja öljyä ja kaikki. Toki niihinkin tulee aina jotain pientä vikaa näihinkin. Mikä kone sitä nyt ei olisi, ettei huoltaa tarvitsisi. Semmosen kun keksiskin, niin olisi aika hyvä juttu. Tarkistetaan ne merkit, että ne on kohdallaan, niin minä pyörittelen koneen. Ja sitten pyöritetään täältä, pistin pyörän paikalle ja pultin sen verran, että saa pyöritettyä nyt sitä pari kieppiä. Ja tämähän pistää hanttiin. Ei tämä kevyt ole, mutta jos siellä on kaikki kohdallaan, niin se pyörii kyllä. Oho, noin meni puristuksen yli. Minä tässä pyörittelen tämän ja kerron sitten kuinka meidän käy. Täältä vauhtipyörän lukitus tappi pois. Tämmönen. Tuolta reikä on tuolla. Jossain en mä tiedä, ei näy kuvassa. Mutta kumminkin tämä pois sieltä. Ja yläpään lukitustappi tuolta. Noin. Tän näkönen slurpa. Onko siinä? Sitten pistetään kampuran päähän pultti tänne damperille. Ja tänne. Tässä on toi kiilalla toi pyörä tuolla, niin ei oo tässä nyt uutta pulttia, mennään vanhalla. Minä on ainakin mennyt aina. Ja ohje sanooko jonkun 57 newtonia vai mitä ja jotain 63 astetta. Ja eli pitäisi periaatteessa niin kuin vaihtaa tää pultti, mutta kun joo. Sinistä lukitetta pikkusen väliin, sitä siellä on ollutkin. Ja pistetään kiinni. Se joutui tuolla metrin varrella riepaseen sieltä pois. Niin sillä se pistetään kiinnikin ja konehan on lukittuna nyt vauhtipyörältä. Niin tämä tänne ja putsakkaa noi kierteet, jos siellä on ollut edellisellä käyttäjällä ihan juupelisti lukitetta, niin kyllä mulla tässä nyt on, tai siis toi avainkin on. Mutta mä pistän sen vaan ihan kiinni ja tällä, niin sen verran, että se pysyy. Tietysti helpottaisi, kun laittaisi hylsyn tähän. Voitteko uskoa sellaista asiaa? Menisi paljon helpommin. Se on nyt hukassa. Mihinkään mä sen oon hukkanut. Pieni hetki. Oho, noin. Purkautuu työkalut, 22 löytyyhän se. Oli tuo pyssyssäkin. Ja tällä näin sitten tästä näin ja kiinni. Tää on muuten ainoa liike varmaan mihinkä sitä penkkipunnerusasentoa tarvitaan tuohon kuntosalilla. Kai se tiedätte tämän jutun, että aina kysytään, että paljon penkki. Aivan sama. Se on kiinni. Nyt yläkotelo vielä ja sitten lukitukset pois ja katsotaan käymään. Tässä on yksi toinenkin homma. Sitä varmaan sitä vaihtoa ei näytetä, mutta näytän paketin, haen sen kohta. Ja se helppous loppui just äsken. Eli öljyn vaihto. No joo, suodatin on tuo vähän hassussa paikassa. Siinä on toinen loota päällä, mutta sinne pääsee kyllä, ettei sitä poista. Mutta sitten kun pitäisi katsoa noi öljyt tällä tikulla, niin kyllä siellä näyttäisi olevan ihan viivojen välissä se on. Ja niin kuin näkyy, niin se on tuolla se öljytikku. Ja nyt on jo purettu sen verran, että ahtoputkia vähän sivuun ja läppää ja sitä sun tätä. Ja ruvetaan purkaan öljytikun putkea pois sieltä, että saadaan toi öljytikku vanha tuolta pois. Toki mä tiedän paljonko tänne laitetaan öljyä, mutta olishan se ihan kiva siinä olla. Vai jos tää on tilattu tehtaalta ilman öljytikkua, että on vaan pyydetty tää pelkkä tappi. Ei, kyllä se siellä on niin kuin näittäisiä reijässä.
se. Joo. Ai niin, ja se kysyinkös mä sen, että on kirkasta ja haisee pahalle. Ja ette sitä miettii, niin mä kerron sen kyllä sitten mikä se on. Joku sen tietääkin varmaan, mutta joo. Me ruvetaan nyt irrottaa öljytikun putki. On sellaisia pikku viivästyksiä aina näiden kanssa sitten näissä. Joo, no ei siinä. Kyllä se täältä tulee. Noin. Kattokaa. Oho, se osui johonkin Tää on täällä. Ja tää on tässä. Ne ovat erkaantuneet toisistaan. Täällä on tämmöistä jotain lasikuitujutskaa sisällä ja toinen muovikuori. Sieltä ei ole ihan just katsottu öljyjä. Pannaan tilaten semmonen ja pistetään sinne öljyt ja toivaan tulpaksi siihen kukkuun. Ei muuta kuin putsataan se ja tarkistetaan, ettei tuo reikästy kauheasti kakkaa ja päinvastainen järjestyy. Se tulee kirkasta asia, niin se on pieru. Ei se ollut sen vaikeampi asia. Ja me jatketaan nyt tämän kanssa. Mä näytän vielä tähän loppuun yhden pömpelin, mikä tänne vaihdetaan. Niin ihan vaan vinkkinä, että Etelä-Helsingistä kannattaa melkein tilailla sitten, jos on siellä tarvii. Tässä on meillä paketti Etelä-Helsingistä. Lupaisin tämän näyttää. Mä oon tätä veistellyt joku. Tää on pakattu niin. Siis Airo Motors. Helsinki kuin Etelä-Helsinki. Täällä on jotain brosyyrejä. Kamoka. Joo. Kaivetaan. Tänne oli ehjattu tosiaan rikki tätä autoa vähän. Ja näähän on nykyään sellaisia juttuja, että ei kannata ihan kauheasti leikkiä näitten kanssa. Varsinkin tässä tapauksessa tämän auton kanssa. Noin. Pikku hetki. Tää on vähän kuin joulun. Nyt on poksuteltavaa muovia paljon. Kato nyt oikein kunnolla ja helvetisti. Sieltä se paljastuu. Täällä on nokiloukku. Ja ihan voin kertoa, että aika helvetin kallis osa. Ton 20 000 taas tullut sakkoa, joku on kirjoilla. Tämä vaihdetaan sinne vielä. Tässä on vaan semmoset pari semmoista juttua. Näytän. Ennen kuin lopetamme raportin. Täällä on nämä antureitten paikat. Tosta se muistaakseni mittaa lämpöjä ja tosta paineeroa. Pöntön paineeroa. Niin että noi saa auki. Voi olla mielenkiintoista. Mutta se on näppärästi irtoaa sieltä kyllä, mutta noi on noi liittimet, että ne saadaan pois. Se me vielä sinne laitellaan ja viedään auto sitten leimakonttorille. Tämmönen raportti tällä kertaa. Korjataanko seuraavaksi veneitä? Ehkä. Tai veneen koneet. Niitä on ainakin korjattava. Hei hei.